Voinko auttaa rouvaa jotenkin? Kyllä vain. Ovatko nämä housut kestävää kangasta? Kyllä ovat. Ja meillä on niitä kaikkia kokoja. Ehkä molemmat poikani haluaisivat sovittaa niitä. Minä en halua samanlaisia kuin Pekka. Thing I've ever heard. Ja sitä paitsi ne ovat tyttöjen housut. Nämä housut sopivat hyvin sekä pojille että tytöille. Ei saa olla tumma, Henri. Käyttäydy kunnolla. Mene sovittamaan. Ne ovat kivan näköisiä. Ei kyllä sinun päälläsi. Ei saa olla tumma, Henri. Äiti, kenkäosasto on tässä kerroksessa. Eikö me voitais edes katsoa? Henri, en käsitä, miten edes voit pyytää mitään sen äskeisen kujen jälkeen. Sain hävetä silmät päästäni. Mutta äiti! Voinko auttaa rouvaa jotenkin? Kyllä vain. Ovatko nämä housut kestävää kangasta? Kyllä ovat. Ja meillä on niitä kaikkia kokoja. Ehkä molemmat poikani haluaisivat sovittaa niitä. Minä en halua samanlaisia kuin Pekka. Ja sitä paitsi ne ovat tyttöjen housut. Nämä housut sopivat hyvin sekä pojille että tytöille. Tosi käytännölliset. Thing I've ever heard. Ei saa olla tumma, Henri. Käyttäydy kunnolla. Mene sovittamaan. Ne ovat kivan näköisiä. Ei kyllä sinun päälläsi. Ei saa olla tumma, Henri. Äiti, kenkäosasto on tässä kerroksessa. Eikö me voitais edes katsoa? Henri, en käsitä, miten edes voit pyytää mitään sen äskeisen kujen jälkeen. Sain hävetä silmät päästäni. Mutta äiti! Voinko auttaa rouvaa jotenkin? Kyllä vain. Ovatko nämä housut kestävää kangasta? Kyllä ovat. Ja meillä on niitä kaikkia kokoja. Ehkä molemmat poikani haluaisivat sovittaa niitä. You worship me. Minä en halua samanlaisia kuin Pekka. Ja sitä paitsi ne ovat tyttöjen housut. Nämä housut sopivat hyvin sekä pojille että tytöille. Tosi käytännölliset. Ja sitä paitsi ne ovat tyttöjen housut. Nämä housut sopivat hyvin sekä pojille että tytöille. Tosi käytännölliset.